hyvää päivää meikäläinen BBB Paralalle. Tämä on Epippeli. No niin. Aloitetaan Player Profilesta. Näin. Jas, näin, loistava. Face. Niin vittu mun nime. Hei, siellä oli Vlad, joku Vladimir. Ali G. Se on hyvä. Oi, Aladdin motherfucker. Speaker. Fire in the hole. Challenge fire in the hole. Voiko tästä tehdä jonkun talous? Tää on varmaan tyyliin korkein vuori, mitä tää on. Ei, tossa oikealla on vielä korkeampi. Oikealla. Missä painot silloin, kun sä sait sun inventori? Niin, sä sait sen inventori. Olisiko se I? Mikä se tuli? Viiva. Ei jumalauta, kato mitä mä tein! Pitäskö mun metsistä etelee jotain ruokaa? Ei vitus. Bear Grylls! Selviää linnun lihalla ja omalla kusellaan. Ei, toi on kuin aukeama. Kato sinne, siellä palaa jotain. Siellä on leiri, tuli! Sinne pitää! No se... Ei, Se kuoli. Vähän mä oon hyvä. Se tulee toinen. Juokse! Kuolema lähellä! Ei! Missä se on? Ei sitä ollutkaan. Hei, sun... Olipa! Kiva homma. Hei, se on minikaan. Hyvä homma, vittu. Oh, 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 oh